Mä veikkaan, että tämä on vähän semmoinen juttu, mille ei välttämättä myöskään voi mitään. Et silloin kun sähkö keksittiin, niin takaisin paluuta ei ole. Et meillä on aika paljon semmoisia asioita meidän niin kuin ihmiskunnan historiassa, jotka on sen tyylisiä asioita, että kun ne keksitään, niin niitä ei voi enää keksiä. Ydinaseet on klassinen esimerkki tästä. Kun ydinaseet keksittiin, koko maailma muuttui ja koko historia ja tulevaisuus muuttui sen jälkeen. Me ei voida enää ei keksiä ydinaseita. Me ei ikinä päästä ydinaseen nollatilanteeseen. Tämä on mahdotonta. Ja meidän pitää yrittää miettiä, että mikä se ympärillä oleva infrastruktuurista kaikkein parhaiten, mutta jos toimii. Mutta niin me kumminkin kaikki oltaisiin sitä mieltä, että maailma ilman ydinaseita olisi parempi maailma. Tuskin kukaan on sitä vastaan. Mutta se ei vaan tule tapahtumaan. Mä veikkaan, että tässä sosiaalisessa mielessä ollaan jossain semmoisessa tilanteessa, että tämä nyt on näin ja näillä mennään.